Heippa ja terveisiä täältä mun vessasta, missä roikkuu paljon pyykkejä tuolla takana. Mutta kun mä ajattelin, mä en ole puhunut yhtään noista Lumenen meikeistä, mitä me saatiin tämän projektin alussa, niin mä voisin pikkusen kertoa nyt siitä esim. Mitä mun naamassa on nyt. Mä oon nyt lähdössä terassille. En juomaan kaljaa tai siideriä, vaan ihan laittikolaa, koska nyt on niin aurinkoinen ilma. Haluan vähän nauttia kesästä. Ja mä ajattelin laittaa tällaisen kivan pienen kesäisen meikin. Ja kun mä itse tykkään meikata aika paljon, niin mulle tää on sillai suht kevyt. Mutta se key point tässä on se, että kun aurinko paistaa, niin ei kannata laittaa ihan hirveätä määrää pakkelia tähän alle. Vaan mäkin käytin Lumenen tällaista irtopuuteria. Tää on tosi kevyt ja sellainen tosi kuulas tosta ihosta ainakin mun mielestä. Ja sen enempää ei tarvitse käyttää mitään meikkivoiteita. Sitten, vaikka mä oon snadisti ruskettunut, niin mä käytän tätä Lumenen aurinkopuuteria. Sävy 2, iltarusko. Ihan snadisti tänne. Vähän niin kuin kun laittaa posket lommolle, niin tuonne kuoppiin, kun sitä tunkee, niin tulee hyvä. Sen jälkeen mä laitoin Lumenen poskipunaa. Tää on myöskin sävy 2, Blooming Rose. Sitä taas sama ilme, posket lommolle, niin tohon korkeeseen kohtaan. Siitä tulee aivan passeli. Ja sitten vähän pikkusen kajaalia, vähän ripsiväriä. Ja sitten mä rakastan punaista väriä, niin punaista sellaista kiiltomaista huulipunaa, niin ai että kun tulee hyvä. Että sellaista kannattaa tosiaan kuitenkin meikata, jos siitä tykkää. Ei kaikki tykkää, mutta snadisti kevyemmin kuin on kesä. Huomenna mä sitten laitan teille kuvaa tosta mun uudesta tukasta. Koska jokainen nainen tietää, aina kun tulee ero, pitää uudistua, niin mä aion huomenna uudistua. Ja te ootte ekoja, jotka saa nähdä, miltä mä sitten näytän. Ciao!